Joo, niitä on niin monia tässä matkan varrella kertynyt, että en edes muista kaikkia, mitä lempinimiä on, mutta muutamia peruslempinimiä ainakin Lasti ja Lasukki ja mikähän olisi yksi. Viime vuonna taisi olla Lädi. Siinä ne on. Lasti-nimi on varmaan tuolta pelimaailmasta, että on tullut sillä nimimerkillä pelattua noita kaikennäköisiä videopelejä. Ja iloinen persona ja tuntuu kaikkien kanssa aika hyvin juttu, että on helppo tulla puhumaan mulle. Ja yritän omalla toiminnalla ja tekemisellä nyt olla pukukopissa, että kaikilla olisi hauskaa ja ilosta joka päivä. Hyvältä tuntuu, että tutut paikat ja muutama tuttu ukko on ollut tuossa noin heti alusta asti. Ja tietenkin uusia pelaajia helposti tuli juttua heti, että yhteen se vähän löytyi tuossa. Koti on aina kiva tullut. No ei sinä nyt hirveästi ole, että tietysti uusi katsomo ja hyvä meininki ollut tuolla hallissa. Että ehkä jää on vähän pienempi mitä aiemmin, että se oli aika iso, että nyt siellä on vähän tilaa vähemmän, niin että se on tietenkin itse pelannut aiemmin pienissä kaukaloissa, niin on vähän niin kuin helpompaa nyt. On ollut, että yleisö ja fanit on ollut hyvin mukana tuossa pelissä ja paljon ollut ääntä hallissa, että on ollut erittäin hyvä ja mukava pelata tuolla Nirlamoksussa. No se on varmaan aika perus, että huillaillaan tuossa kotona ja tulee vieläkin pelattua noita konsoli- ja tietokonepelejä jonkun verran, että ei ihan perusarkea, että ei ole mitään niinku sen kummallisempaa kurssia. Aika laidassa laita, että isoja pelejä tulee jalkapallootteluita katsottua, että se on aika laaja se. Urheilu katsoisi, mitä tulee katsottua. Että nykypäivänä tullut paljon e-urheiluakin katsottua, että se on aika mielenkiintoista. Jääkiekko ja kalvo. Kyllähän se rakas laji on, että saanut pienestä pitää luistella ja pelata tätä kiekkoa. Ja olen onnellinen, että on saanut ammatinkin tästä näin. Että aika moni tai aika harva tähän niin ylipäätänsä pääsee, että pitää olla kiitollinen siitä asiasta. Ja kyllä se varmaan se A-juniorin Suomen mestaruus, että aika niin kuin puskista pääsi siihen joukkueeseen ja heti A-juniorin ykkösjoukkueeseen, että sitä aiemmalla kausilla pelannut vähän kakkosjoukkueeseen ja sitten heti pääsi maistelemaan sitä mestaruutta tuossa täällä Nirlamontun eessä, niin kyllä se ei kimmustunut hetki oli silloin. No, ei se enää se meinasi oikeastaan loppua jo siihen, että ei kiinnosta, mutta sai vielä semmoisen hyvän mahdollisuuden, että näyttää, että pystyy pelaamaan ja harjoittelemaan, niin kyllä mä tartuin sitten siihen. Ja se lähtikin loppuun kysyviin, että tällä tiellä vielä olla. Varmaan ensimmäinen Karppisen Sami on ollut se eka, joka antoi niinku mahdollisuuden amparukkaan tulla ja näyttää taidot. Sitten varmaan tuossa liigauran alkuvaiheella Pirkkosen Pekka oli niinku yksi. Ja olin myös Savonlinnassa samaan aikaan, niin siinä on kaksi valmentajaa, joka on ollut aika iso merkitys jälkeen. Jaha, tää on erittäin vaikea. Oikea kysymys. En ole yhtään miettinyt vielä. Jännä nähdä sen. Pienenä poikana oli aika paljon fanitin Colorado Avalancea ja sieltä semmoista pelaa kuin Joe Sakic. Se on ollut niinku pienestä pitäen niinku semmoinen esikuva ja idoli. Nuorempana pelasin hyökkäjänä ja hyökkäjä oli sitten se idoli. Ei ole puolustajia ketään. Matka maailman ympäri. Varmaan ihan perus, että saa olla terve joka päivä, että sitä varmaan arvostaa kaikista eniten. Varmaan karkki. Kyllä
niin se varmaan tuon uutisen Mikko tai Hyvärisen Toni, jotta pitää paljon ylimääräistä ääntä ja kaiken näköisiä. Tai kaiken näköistä melyövät kopissa aika paljon. Varmaan Ryan Wilson. Uistimet. No mitä itse on tehnyt aiempina, mutta en ole nyt vielä tehnyt, niin kypärä alle vesilasi ja siinä kun sitten lähdetään jälleen, niin otetaan kypärä ja kaikki vedet sitten kaatuu päälle sieltä. Pyrin yleensä tekemään sen samantyyppisen lämmön, mitä aina teet. Siihen kuuluu ne perusrutiinit, mitä on kehitellyt aiemmin. Ja todennut, että ne on hyvät, niin tullut mentyä aika paljon niille. No se vähän tuntuu, että tai niin oikeastaan itse niin kuin mielellään lasken niin kuin kokeneeksi. Aika heittelen paljon tätä vitsiä ja tuntuu, että vähän niin kuin samalla aaltopitolla nuorten kanssa. Että pyrin niin kuin olemaan aika iloinen ja hauska tuolla pukukopissa. Ehdottomasti Otto Leskisen luistelu. Siinä on maaginen luistelu kaverille. Lämäri. Pakki syö. Savonmuru ehdottomasti. Kyllä, varmaan, kyllä. Valkoinen. Syöttölapa. Otto Leskiset, siinä on huikea heppo, ettei välillä tiedä, onko kala vai lintu.